Moi. Okei. Moi. Mä teen tällä kertaa Jetin kautta, ja mä oon taas ulkona ja partsi. Joo. Niin, no tää on ulkona vieläkin vähän jäistä. Ja mä yritän kuunnella musaa ja yrittää vähän keskittyä muuhun. Mut mulla ei oikein asiaa vieläkään, mutta mä ajattelin tässä. Niin, okei. Mut mä tulin vaan nyt selittää, koska mä ajattelin, että mä en tehnyt videopastasta pitkä aikaa. Okei, eli mun hiukset on taas kihralla. Mä laitoin yöksi vallitit. Tää on vähän kivempi, kun aina on suuret. Joo. Apua. Joo, eli kesäloman. No periaatteessa 4. päivä. Myös kokonainen päivä. Ja mä oon ollut joka ikinen päivä katsomassa telkkarihimassa. Eli mulla oli tarkoitus siis kesälomalla. Mun äiti käsi hankkia elämää. Ja no, ei ole oikein onnistunut tähän mennessä. Mä oon ollut vaan himassa katsomaan. Eli sori, yritän taas. Ja sitten mä oon käynyt kävelemään jotain. Se on ihan hyvä. Joo. Ai niin joo. Sitten mä taitan kynnet. Just tästä ei huomaa, mä en tiedä huomaaks väri tästä. Mut nää on vaaleanpunaiset, siis niissä on tuollaista klikkeriä, joka tosta ei huomaa. Okei. Niin no, nää kaikki jotka tietää mun Instagramin, niin on käynyt tää. Okei. Ai niin joo. Okei. Instagram, mä ajattelin sanoa nää mitä mulla on, jos teitä kiinnostaa yhtään seuraa. Eli että seuraa jo jotkut. Okei, eli mun Instagram on Lovisa Katarina. No, se on yhdellä iillä, koska mä tein aikaisemmin. Apotakaako tossa. Niin siis mä tein aikaisemmin Instagramin. Siinä oli ihan 2 iitä, niin kuin normaalisti mulla on. Siis kirjoittaa 2 iillä. Tai Katarina. Niin. Mut sit se jotenkin feilas. Se ei toi Instagramihan on iPhoneille tällaiselle niinku normaalisti. Ja sit se ei oikein toimi Samsungin kaikilla tuli hyvin. Niinku mun kännykäs. Ei toimi hirveen hyvin, mut nyt sitä päivitelty ja se toimii jotenkin. Niin. Sit mä poistin sen, tein uuden, kun se päivitti. Niin. Saan toi. Ja sitten Formspring, joka mä oon kyllä sanonut, jos ette käynyt katsoa aikaisemmin. Niin. Noin. Se on mun Formspring. Niin silleen. Apua. Kyllä saada jotenkin. Niin. Ai niin sitten mun hiukset näyttää tosi vaaleilta tässä. Tai no en mä tiedä. Se on varmaan tavalla vaan, mut siis ne on vieläkin oranssit, mut kun mä aikaisemmin värjäsin blondista hiukset, tai apua, niin mä yritin värjää blondiksi, mut sit se mulla ei niinku tapahtunut hiuksissa sulle mitään. Kyllä niille vähän tapahtui. Siis ne vaalensi niinku parissa, mut sit mä värsin tällä. Tuo laatu on niin kaunis. Okei, mutta tuossa lukee niinku, että se vaan vaalentaa että se vaalentaa vaan parisävyn vaaleammaksi, minkä mä taisin vasta sen jälkeen, kun mä olin värinnyt. Niin nyt on tarkoitus, että värjään. Kun mulla on täällä toi julkaisuu. Sit hommussa loppuu. Sori. Noniin. Sori mä räplän koko ajan hiuksiin, on vaan jotenkin tosi en tiedä, mä en oo pessyt päivällä tässä niin aamulla. Niin musta tuntuu tosi oudolta. Niin. Mun on tarkoitus nyt, että mä värjään ihan blondiksi jollain vahvalla värillä. Vähän semmonen kirtus. Sitten mä laitan varmaan tän värin päähän. Tai sitä ennen varmaan hopea shampoot ja sitten laitan ton värin päähän. Tää on vaikeet. Mä mennään kaavoitan koko ajan. Mä tein sellaisen pienen testivideon tähän ennen, että kuuluuko mitään. Tässä kuuluu varmaan tosi ihme ufoja ääniä tästä taustalla, enkä mä koin sitä videoa, niin sit kuuluu. Niin sit mä tiputin tän koneen tohon maahan. Siis tohon. Siitä tosta yli. Et se oli onnistunut video. Okei. Niin. Apua tää lakaa nyt. Niin, mä katoin tänään, kun mähän sanoin eilen, että mä katon sen yhden sarjan. Mä sanon nyt suomeksi ja valehtelevat viettelee, että se mikä tulee nyt ykköskausi alkoi Suomessa. No, sori mä sanoisin tolleen, mulla menee vaan kieli ihan solmuun, verta sanoa se englanniksi. Niin
Niin. Mä oon kattonut ykkös- ja kakkoskautta kauden, joka se on tullut ulos. Niin mä katsoin sen netistä. Ja nyt alkoi 3. kausi. Niin se alkoi tosta nytten. Mitä? Miksi mä yritän tätä kaikki uudestaan tehdä, niin sori. Selvästi liikaa. Mä mietin sitä. Niin, se on. Jei. Se on varmaan mun lempisarja. Mutta joo, ei siitä enempää. Se on hyvä sarja, kannattaa katsoa. Ja joo, no ei mulla oikein tässä mitään. Mä vaan ettei tulla selittää, että haluaisin mun tylsää. Kohta on ruokaa kaikkea. Okei. Nyt mä lopetan varmaan tämän turhan päiväisen selittämisen, koska mä oon tosi jäinen taas. Okei, heippa.